tervehdys ja että mikä syysmyrsky. Täällähän on kuulkaas ihan kesäkelit. Ja on myös muuten Venäjän presidentti Vladimir Putinin 70-vuotispäivä. Tiedossa ei vielä tarkalleen ole, mitä kyliä tai kaupunkeja Ukrainan armeija aikoo Venäjältä juhlapäivän kunniaksi vallata, mutta ainakin Ukrainan vastahyökkäys etenee kiitettävään tahtiin sekä pohjoisessa Harkovan että etelässä Hersonin rintamalla. Ja nyt kun kansanäänestykset ovat muotoja, niin tuossa Takatöölön Lehtovaara-ravintolassakin järjestettiin tässä yhtenä iltana kansanäänestys, jossa yli 90% äänestäneistä kannatti sitä ehdotusta, että Lehtovaara palauttaa vanhat tilansa Viipurin Linnankadulla omaan käyttöönsä. Semmoisia äänestyksiä. Juuri kun Suomen keskusta oli ehtinyt uhota tai ainakin asettaa tavoitteeksi sen, että puolue on 2030-luvulla pääkaupunkiseudun suurin, niin samainen kepu mittautti Ylen kannatusmittauksessa historian heikoimman lukunsa 10,3%. Ainakin täällä katsoman puolessa tulee pikkuisen sellainen ajatus, että olisikohan joku vähän maltillisempi tavoite ensi alkuun kepulle sopivampi. Esimerkiksi voisi tavoitella sitä, että saa Helsingistä edes yhden kansanedustajan. Kokoomuksella puolestaan Gallup-kärjessä on positiivinen ongelma. Nimittäin pitäisi jotenkin yrittää vältellä virheitä. Ja samalla ei kuitenkaan saisi näyttää siltä, että ei tee oikein yhtään mitään. Ja vaaleihin on sentään aikaa 1,5 vuotta. Porin lahja maailmalle eli Krista Kiuru teki paluun perhe-, peruspalvelu- ja koronaministeriksi. En tiedä, onko se vilkas mielikuvitus vai mikä, mutta jotenkin näyttää yhtäkkiä siltä, että saman tien maskien määrä julkisissa tiloissa, liikennevälineissä ja kaupoissa suurin piirtein tuplaantui. No, Kiuru on edelleen mukana Porin kaupunginjohtajapelissä. Kaupunginjohtajapelit ovat siitä erikoisia, että Lohjalla puolestaan oli tässä taanoin varaa jättää entinen pääministeri Antti Rinne kaupunginjohtajakilvan kolmanneksi. Ja mitä siitä sitten seurasi se, että valittu kaupunginjohtaja viihtyi tehtävässään peräti 4 kuukautta ennen kuin sukset menivät ristiin luottamushallinnon kanssa, joten ei muuta kuin lisää viisautta Lohjan päättäjille. Sitä viisautta onneksi löytyy Tampereelta, nimittäin Tampereen Ilves teki peräti jonkin sortin maailman ennätyksen erottamalla päävalmentajansa Jouko Myrrän tilanteessa, jossa Ilves on jääkiekon SM-liigan kärjessä ja ei tämmöistä ole vissiin nähty edes NRissä eli NHLssä koskaan. Mene ja tiedä. Mutta pianhan se mitataan nimittäin Nokia-areenalla. Uusi Ilves-valmentaja Antti Pennanen saa vastaansa kenenkäs muun kuin Tapparan. Et siinähän se tulee tupsukorvien viisaus mitattua. Mä oon onneksi Tapparan mies.